Tervetuloa linjoille Lapajäähän podcastin pariin ja hyvää joulun aikaa itse kullekin. Tänään vedetään vähän kevyemmissä tunnelmissa. Vieraita on paljon, mutta heistä kenenkään kanssa ei välttämättä olla kauhean vakavissaan. Meillä on linjoilla jokaisesta naisten liigajoukkueesta yksi pelaaja vastaamassa 10 kinkkiseen kysymykseen, joissa tietysti taso saattaa noin niin kuin kysymysten puolesta vaihdella laidasta laitaan ihan mistä sattuu kuulia tykkäämään, mutta toivottavasti sieltä jotain hermostoja kutkuttavia juttuja sinullekin löytyy. Kirjeenvaihtaja Kaila saapuu pitkästä aikaa mukaan päivittelemään kuulumisiaan ja tietysti myös maajoukkueasia on ylin kyllin, eli nais- ja tyttöleijonia. Eiköhän tällä saada hyvä setti aikaa. Otetaan välittömästi linjoille 3 ensimmäistä pelaajaa antamaan omat vastauksensa 10 kysymykseen. Lapa jäähän. Naisten jääkiekon erikoispodcast. Juontajana Lassi Seppä. Tervetuloa vastaamaan 10 nopeaan kysymykseen. Kiekko Espoo on Siru Lehtopelto. Kiitos, kiitos ja terve. Lähdetään suoraan asiaan. Ensimmäisenä kysymyksenä, miten päädyit omalle pelipaikallesi? Joo. Siinä saa jonkin verran kelata ehkä jo taaksepäin, mutta siis aikanaan mä oon mielestäni ollut kyllä laituri pitkään silloin, kun vielä pojissa pelasin ja sitten taisin siinä lukioikäisenä sitten pikkuhiljaa jostain syystä siirtyi puolustamaan, että en nyt mitään oikeaa syytä sille muista, mutta olisiko siinä ehkä meidän isällä sitten ollut myös jotain, että se haluaa pakiksi. Se on jotenkin aina, meillä on kolme likkaa meitä on sisaruksia pelannut ja me ollaan kaikki oltu pakkeja, niin siinä on varmaan ollut joku selkeä kuviointi. Kyllä, kyllä. Seuraava kysymys. Jääkiekko esikuvasi. No nyt jos pitää. Mä oon silloin aikanaan pienempänä, mä muistan jollain leirityksillä, Anna Juliin oli ihan mun lemppari. Mutta kyllä niin kuin tällä hetkellä, jos kysytään, niin ehdoton ykkönen on Minttu Tuominen. Hän on hieno ihminen ja vetää mun mielestä tosi makeata niin kuin uraa naiskiekkoilijana, joten se on kyllä sellainen pelaaja. Vaikka ystäviä ollaankin, niin edelleen katson häntä aika paljon ylöspäin. Kyllä, kyllä. Olen kuullut samaa paljon ja ehdottomasti asia varmasti sitten näin on. En tietysti Minttu henkilökohtaisesti tunne, mutta on sen verran jututtanut, että osaan kyllä allekirjoittaa sen perusteella. Kolmas kysymys on, että mikä on paras tai pahin kokemasi tai tekemäsi pukukoppi jäykky? Jaa, varmaan pahin on semmoinen, että ei sitä kehtaa edes tälle julkiseen mediaan mitenkään edes kertoa, mutta siis varmaan joidenkin objektien teippaaminen varusteisiin on ainakin ollut joskus ihan toimiva, tai varusteiden piilottaminen, mutta se on yleensä ollut jopa vähän semmoista sakonomaista toimintaa, että siinä on rankaistu jotain jostain höynästä, mutta joskus jotain teippailtu johonkin, ja se on ollut toisaalta sitten ihan hauskaa, mutta hyvin harmitonta, hienoa pientä. Kyllä. No, mitä sitten vähän klassikkolinjalla jatketaan? Keneltä joukkuekaverilta varastaisit ominaisuuden ja minkä? Näitä on varmaan aika monta, mutta saanko sanoa kaksi? Mä voisin sanoa kaksi. Meidän puolustajalta. Meidän puolustajalta Teija Villilältä varmaan semmoisen aika hienon tyyneyden ja rauhallisuuden, mitä hän käyttää niin kuin pelatessaan. Se on aika makea, miten lungisti se pystyy, niin kuin, pystyy pelata. Ja sitten tietenkin meidän ykköskentän sentteri tällä hetkellä, Neija Katajamäki, kun se tekee semmoista myyrän työtä niin kuin päivästä toiseen. Se on kyllä semmoinen ominaisuus, mitä mä toivon, että jokainen jääkiekkoilija kyllä haluaisi itselleen, että ne mä varastaisin. Loistavaa, loistavaa. No mitä sitten, mikä elokuva tyyli kautta leffa genre kuvaa sinun pelityylisi parhaiten? Varmaan joku tämmöinen älytön jenkkikomedia voisi ehkä olla. Mä oon välillä yksi iso vitsi
niin mä veikkaan, että se vois olla ihan toimiva. kantaa, mutta mennään sillä. Kuudes kysymys. Mitä tapahtuisi, jos joutuisit pelaamaan niin sanotusti väärän kätisen? No varmaan ihan hirveitä. Mä en usko, että siitä tulisi kyllä kauheasti mitään, että hirveitä tapahtuisi. Vastaan tälleen lyhyesti ja Joo, ytimekkäästi. joo, joo. En, jos hirveitä Hyvä tapahtuisi. sitten ei ainakaan tulisi. Niinpä, niinpä. No, tässä taas sitten ehkä, jos haluaa miettiä joskus vastauksia, niin ehkä nyt se kannattaa tehdä, mutta seitsemäs kysymys. Kolme asiaa, joista puhutaan vieraspelien bussimatkoilla. Missä pysähdytään, mitä syödään ja onko hotellissa sauna? Kova, kova. Kaikki on suomalaisen elämän perusprinsiippejä. Kyllä, kyllä. Tuommoisia niin kuin keskeisiä kulmakiviä. No sitten kahdeksas kysymys, ruuvi kiristyy edelleen. Päädytte päävalmentajasi kanssa autiolle saarelle. Miten pääset pois ja kauanko tässä operaatiossa kestää? No, voi olla, että kestää aika kauan. Mä veikkaan, että Haapasen kanssa ollaan molemmat tietyssä määrin vähän semmoisia tulisieluja, että voisi mennä tappeluksi aika pitkäksi aikaa. Ja eiköhän sitten jonkunnäköinen ratkaisu keksittäisi, mutta siihen varmaan käytäisiin pieni taistelu ensin. Mä vähän veikkaisin näin. Kyllä, Eli kyllä. kauan. Joo, joo, kauan on myös aikamäärä. Sitten toiseksi viimeinen kysymys, erikoisinta, mitä sinulle on sanottu pelin aikana? Nyt joutuu jopa vähän miettimään. No haukkujahan on tullut varmaan aika paljon, mutta mikä voisi olla semmoinen oikeasti niin kuin aika erikoinen juttu? En oikeastaan edes muista. Menee aika paljon korvasta sisään ja korvasta ulos ja vähän naurua päälle, mutta varmaan joskus, kun lämännyt kiekosta lumet päältä, niin joku tullut sanoa, että hieno änäri lämäri, mutta se nyt oli varmaan ihan kehuvaa. Että Kyllä, kyllä. No sitten viimeinen kysymys. Tietysti tämä on myös tapauskohtainen, että kuinka todenmukainen kysymys saattaa olla, mutta se kuuluu, että sinut on juuri ajettu kentältä ulos. Miksi näin on tapahtunut, mutta mitä on todennäköisesti käynyt? varmaan todennäköisemmin on ehkä vetänyt jonkun hirveän härön avojääpommin. Tai sitten alkanut jossain maali edessä sähisee ja sitten se on eskaloitunut niin paljon, että lentänyt koppiin. Jompikumpi näistä kahdesta varmaan. Kyllä, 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 kyllä. Kiitos paljon Siru vastauksista. Tässä oli 10 nopeaa kysymystä. Kiitos paljon. Tervetuloa vastaamaan 10 kovaan kysymykseen. HPK Veskari Roni ja Pätsi. Kiitos. Lähdetään pidemmittä puheita liikenteeseen. Ensimmäinen kysymys on, että jos et pelaisi jääkiekkoa, niin mitä lajia pelaisit? No, varmaan jotain sulkapalloa. Kyllä, kyllä. No, mitäs sitten tämmöinen vähän ehkä oudompi tilanne, riippumatta vastauksesta, mutta että kumpi mieluummin, liian pienet vai liian isot luistimet? No, ehkä se on ikävämpi pienillä luistimilla, kun ne varmaan painaisi joka paikasta, niin kyllä ne isommat varmaan sitten olisi kivemmat. Kyllä, kyllä. No, mitä sitten vähän tämmöinen, mennään ehkä koiruuksien maailmaan, niin mikä on paras keino horjuttaa vastustajaa? No, semmoinen henkinen pikkupaine aina on ihan hyvä. Kyllä, kyllä. Sitten mennään ehkä vähän samaan teemaan, mutta saattaa olla myös erilaisia elementtejä. Vastaanotat rankkaria, kun maalivahti olet, niin millä yllättävällä tavalla saat vastustajan pois raiteilta? No, joku semmoinen pieni horjahus johonkin suuntaan niin kuin suunniteltu, niin kyllä sillä aika monesti saa vähän hämättyä. Kyllä, kyllä. No, mitä sitten
tulee tämmöinen tilanne, että joudut pyytämään joukkuekaveriltasi neuvoa siis ihmissuhdeasiaan, eli liittyen johonkin toiseen ihmiseen, niin kenen puoleen sinä HPK:ssa käyt? Ja siellä olisi kyllä aika monenlaista asiantuntijaa, mutta kyllä varmaan, no, varmaan Laura tai Essi tai Vara on aika hyviä vaihtoehtoja. Kyllä se on hyvä, että löytyy useampi, niin ei sitten, tai voi vähän vaihdella tilanteen mukaan, mutta jätetään ne perustelut ehkä sitten tämän session ulkopuolelle, niitä ei tässä kysytty. Mennään seuraavaan kysymykseen, joka on, että jos esimerkiksi HPK-naiset joutuisi vaihtamaan päävalmentajaa ja tiedotteessa lukisi, että uusi päävalmentaja on Ronja Pätsi, niin millainen tilanne se olisi Hämeenlinna pallokerholla? No en tiedä, kyllä se olisi aika pelottavaa lähteä mut sinne. Selvä, tästä pitää ehkä kysyä joskus vähän tarkentavia kysymyksiä, mutta mennään tällä kertaa tällä. Mites no maalivahtina, niin mieluummin teatraalinen räpsätorjunta vai suuri eleinen kilpiliima? Kyllä kilpiliima on aina aika sytyttävä. Onhan se klassikko. No, mites joskus käy sillä tavalla, että joukkue on tappiolla tai pelaa muuten vaan vähän kehnosti, tullaan toiselle erätauolle, ja nyt tarvitsisi pitää semmoinen oikein jämäkkä palopuhe, niin mitä sinä siinä tilanteessa sanoisit? Ja no, varmaan koitan puhua niistä positiivisista asioista ja tsemppaa vaan, että kyllä tästä vielä hyvä tulee. Kyllä. No, tietysti paljon puhutaan maalivahtien ja puolustajien välisestä kommunikaatiosta, niin millä tavalla sun maalivahtina ainakaan ei kannata yrittää kommunikoida sun joukkueen puolustajille? No, mitä negatiivista sieltä ei ainakaan kannata ikinä huuella. Ja yleensä semmoinen lyhyt ja ytimekäs on aika hyvä, että turhaa siellä enempää alkaa selostamaan. Kyllä. No mitä sitten vierasmatseissa välillä käytte ja sieltä tuutte bussilla käsittääkseni pois, ei ole lentämiseen varmaan hirveän monella joukkueella budjettia tässä sarjassa, niin mitä et missään nimessä ikinä tee vierasmatsien paluubussimatkoilla? No, nyt on kyllä pahaa. Siellä kyllä tulee tehtyä kaikenlaista, että no, en mä ainakaan päikkäreitä skippaisi, että se on aika pakollinen. Kyllä. Hei, tässä oli 10 tiukkaa, enemmän tai vähemmän tiukkaa kysymystä. Kiitos vastauksesta, Ronja Pätsi. Kiitos. Tervetuloa vastaamaan 10 kiperään kysymykseen HIFK:n Olivia Kylliäinen. Kiitos paljon. Lähdetään pidemmittä puhetta asiaan. Aloitetaan tämmöisellä arjen tilanteella. Mikä on todennäköisin syy sille, että sinä myöhästyt harjoituksesta? Todennäköisesti kuljen autolla, niin todennäköisesti on ollut kova ruuhka. Kyllä. Mitäs sitten tässä on seuraavassa kysymyksessä kaksi tämmöistä tosi tärkeää roolia joukkueessa, mutta kumpaan sä hyppäisit mieluummin HIFK:n joukkuessa viikonlopun ajaksi, huoltajaksi vai apuvalmentajaksi? Huoltajaksi. Selvä. No, mitä sitten, en tiedä teidän joukkueen sakkokäytännöistä sen tarkemmin, mutta mistä asiasta joukkueessa annetaan eniten sakkoja tai sitten jos ei sakkoja, niin vakavia huomautuksia? No, meidän joukkueessa ei ole tämmöistä sakkokäytännettä, mutta ehkä tämmöisen suurimman huomion saa siitä, että jos unohtaa tulla palaveriin tai ei saavu sinne tai ei ilmoita siitä, että tulee myöhässä tai ei tule paikalle. Kyllä. No, mitä sitten, kuka sun joukkueen kavereista sopisi parhaiten poliitikoksi? Poliitikoksi. Anni Pere. All right, pitää häneltä sitten varmaan kysyä jotain poliittisia näkemyksiä seuraavassa hetkessä, mutta ei keskity siihen nyt tässä kohtaa. Mitäs teillä Gimmalla tietysti on tunnetusti
Suomen parhaat Leijona TV-lähetykset teette siellä hyvää jälkeä. Mitäs sitten, jos teidän legendaarinen selostajanne sairastuukin, niin kenen näyttelijän pitäisi tulla tuuraamaan häntä yhden viikonlopun ajaksi kotipeleihin? Mikko Leppilampi. Loistava, hän tietää jääkiekosta jonkun verran, niin varmasti olisi siinä hyvä tekijä. Mitäs joutuisitte pelaamaan yhden kotipelin jollain muulla alustalla kuin jäällä, mutta muuten jääkiekon piirteet olisi täysin samat, niin mikä tämä uusi pelialusta olisi? No vaikka lumella. Joo. No, miten sitten joutuu, tai teidän joukkueesta joutuisi joku menemään kertomaan päiväkotilapsille teidän pelipäivätarina? Kuka lähtisi keikalle? Mikaela Saukkonen. All right. Tietysti kun sä pelaat puolustaja, niin ehkä maalinteko ei ole sun niin kuin ykkösjuttu, mutta sinäkin tietysti niitä joskus teet, niin olettaen, että tässä sulla ura jatkuu vielä hyvä tovi, niin jos sun pitäisi loppuuras tuulettaa sun maaleja samalla tavalla, niin kerro, millä tavalla tuulettaisit maaleja? No varmaan nostaisin vaan toisen käden ilmaan. Kyllä, semmoinen tyylikäs vähäeleinen, hieman vastustaja ärsyttävä. Kyllä. No mitäs, pelaisitko yhden kiekkomatsin todella väsyneenä vai todella nälkäisenä? Väsyneen. Right. Viimeisenä kysymyksenä, jäässä on reikä, näin joskus pääsee käymään, mutta huoltohenkilökunta on nyt sitten jostain syystä jossain kahvitauolla tai kipeänä tai eivät ole vaan paikalla, niin kuka joukkueesta se lähtee sinun kanssa korjaamaan asiaa? Kiia Lahtinen. Loistava asia. Itse asiassa maalin edustalla reikiä varmaan tolppien ja muiden takia saattaa olla, ja siellä teuteroidaan muutenkin paljon, niin ehkä Kiella on näistä jään hajoamista sitten jonkunnäköistä lähituntumaa, mutta kiitos paljon vastauksista. Tämän setti tällä kertaa ja ei muuta kuin nähdään seuraavan kerran peleissä. Kiitos. Taivas varjele, mitä sieltä nyt taas tulee? Hauskaa, eikö? Se, mikä ei ehkä ihan ollut niin hauskaa, niin oli naisleijonien Falunin turnauksen otteet, vaikka siellä tietysti oli hyviäkin juttuja, muun muassa tsekki voitto tietysti nostatti mielialaa, mutta tietysti toi viimeinen Sveitsi-peli ennen muuta, missä tuli 6 maalia omiin, niin se nyt ei kauhean hyvää loppumakua sitten niin kuin jättänyt. Ja tietysti toi maali määrä, mitä Suomi päästi, niin se oli tietysti yksi suuri juttu, mikä tuossa pisti silmään. Tietysti se, että koko turnauksesta puuttu Jenni Hiirikoski ja sitten vielä Ronja Savulainen oli sivussa tästä viikasta matsista, niin se nyt tietysti varmasti jonkun verran vaikuttaa tuohon puolustuspelaamiseen, kun on 2 kokenutta ja siellä kärkipäästä olevia nimenomaan puolustajia pois, niin on varmasti vaikutuksensa. Ja vaikutus tietysti myös sillä, että 4 peliä 4 päivään, niin onhan ihan älytöntä, niin ihan turnausjärjestelytenkin kannalta, että joutuvat painamaan tuommoista tahtia, mutta ei sen taakse voi mennä, mutta tietysti kaikessa älyttömyydessään niin huomionarvoinen juttu. Ja mielenkiintoisia onnistujia tietysti ehkä hieman mollivoittisen kokonaisuuden keskeltä löytyy Kiekko Espoon osasto. Julia Schalin, lisättäväksi Aada Eronen, ehdottoman hyviä näyttöjä. Ja ovat ehkä kukin siinä niin kuin kiikun kaakun, että mitä joku MM-joukkue esimerkiksi, niin kyllä niin kuin tässä turnauksessa osoittivat, että vaikka nyt mukaan tuli juurikin Elisa Holopaista ja Michelle Karvista, joista muuta molemmista oli heti apua hyökkäyspäässä, niin kyllä Espoon osasto niin on ehdottoman varteen otettava porukka myös ihan kisakoneeseen. Tietysti vielä helmikuussa on yksi EHT-turnaus aikaa näyttää, mutta tällä hetkellä heidän paperinsa ja kirjansa näyttävät hyvältä sen suhteen ainakin tässä studiossa. Ja mitä tulee maalivahtitilanteeseen, niin no tietysti taas vaikea vetää ehkä yhden turnauksen perusteella johtopäätöksiä johtuen juurikin myöskin puolustuspelitilanteesta, mutta
tähän kohtaan vähän isompaa kuvaa, Sanni Ahola, Anni Keisala ja siihen nyt sitten vielä esimerkiksi Tiia Pajarinen ja no okei, Emilia Kyrkkö lienee taas loukkaantuneen, hänen tilanteensa on vaikea, mutta jos pohditaan puhtaasti ykkösmaalivahti asetelmaa, niin Sanni Aholalla aivan maaginen kausi menossa Pohjois-Amerikassa ja Anni Keisalalla sitten taas tosi vaikeita HV71 Ruotsissa. Ja nyt sitten nähdyt maajoukkueotteet, että tietysti Ahola pelasi tsekkipelin, niin se tietysti on jonkunnäköinen indikaattori siihen, että missä tällä hetkellä mennään maailmasti rintamalla, mutta jos MM-kisat alkaisivat juuri nyt, niin kyllä mä laittaisin Aholan niin sanotusti kärkihepaksi siihen tsekkipelillähän. Alkulohko alkaa, joten siihen laittaisin hänet kyllä heti maaliin. Maalipaikka tietysti Keisala, mahtava maalivahti ja huippu-ura ja tietysti on sellainen rutinoituneempi, että varmasti sitä kautta hänellä on myös sanassa tähän sanottavana, mutta ihan sillä datalla ja silmätestillä, mitä nyt on pöydällä, niin Sanni Ahola olisi meikäläisen valinta tällä hetkellä naisleijonin MM-joukkueen ykkös maalivahdiksi. Tietysti tämä naisleijonin tilanne, jos nyt sitä haluaa näin dramaattisesti kutsua, niin kieli omalta osaltaan siitä, että joo, ehkä naisleijonin oma peli sinänsä hyvällä tasolla ei ole sitten kehittynyt vielä paremmalla tasolla tässä nyt viime turnausten aikana. Mutta toisaalta onhan nyt sitten huomattavaa myöskin se, että no tsekki on jo tiedossa, mutta sitten Ruotsi ja Sveitsi tietysti Lara Stalderin ja Alina Müllerin johdolla ennen muuta, niin hekin tekee siellä kyllä hyvää työtä ihan niin kuin kansallisella tasolla, että ei toi niin kuin vahinko enää ole, että nämä maat haastaa Suomen ja jopa voittaa Suomen. Tästä kun mennään, sanotaan vaikka 5 vuotta eteenpäin niin nykymerkeillä, niin pitäisi jopa todennäköisenä, että nämä mainitut maat firmaa selvemminkin Suomen ohi, sikäli kun ei tahti ja homma muutu esimerkiksi ihan kansallisten sarjojen tasolla, että jos tuolla Sveitsissä ja pitkin kohta pelaajat saa ihan mukiin menevää liksaa ja Suomessa naisten liigassa jengi joutuu maksamaan omasta pelaamisestaan ja kustantaa tyyliin omat mailansa, niin jo ihan lähtötaso on niin merkittävä ja erot niin jotenkin huomattavia, niin koetapa siinä nyt sitten kehittää jotain hyvää kilpailutilannetta ja vielä itselle edullista, niin hommaa riittää, mutta se on tietysti lajin kannalta loistavaa ja näin, mutta vähän kenkkujuttu tällainen suomalaisen näkökulmasta, että muutkin on alkanut pelaamaan. Tästä tietysti pohjois-amerikkalaiset vielä ihan kokonaan pois laskuista sinänsä, että siellähän ne olemassa on, että joutuu naisleijonat tekemään ihan oikeasti töitä sen NS-pankkipronssinsa eteen, mikä tietysti on sinänsä vähän pöliä termiä, ei urheilullisesti mitenkään kauhean kestävää, että semmoista joutuu puhumaan. Että esimerkiksi niin kuin salibändissä Suomi ja Ruotsi, niin no ehkä juurikin Sveitsi ja Tsekki voidaan puhua, että ovat niin kuin pelaavat kyseistä lajia, mutta muuten ei sitten niin kuin pelaavat edes. Niin se, että olet salibändin MM-finaalissa, niin sieltä ei ole mikään meriitti, niin nyt voi ehkä alkaa puhumaan siitä, että naistenkin lätkän MM-bronssi on ihan oikea meriitti, että sen eteen on joutunut tekemään niin helkkaristi töitä. Totta kai varmaan aikaisemminkin, mutta että nyt sitten joutuu tekemään vielä enemmän kovaa, mikä on urheilullisesti kyllä oikein hyvä juttu. Hyvä juttu on myös se, että seuraavaksi otetaan 3 uutta pelaajaa vastaamaan 10 kysymyksiä. Tervetuloa vastaamaan Lapajäähän jouluspesiaalin 10 tiukkaan kysymykseen Kalpani Elli Mäkelä. Kiitos. Lähdetään heti tämmöisellä aika lennokkaalla liikkeelle. Mä tiedetään, että jääkiekkoa pelataan kiekolla, mikä on sitten tämmöistä kumiseosta, semmoinen musta lätyskä. Niin jos tehdäänkin nyt tässä kohtaa sillä tavalla, että vaihdetaan tämä kaikkien tuntuma kiekko johonkin hedelmään, niin mihin hedelmään sen vaihdetaan?
No mä vastaan tähän ehkä omaa lemppari, että mango. Joo, kyllä siitä varmaan ihan peliväline tulisi. Tietysti hirveän kovia lämäreitä välttämättä viitti laittaa se. Saattaa hedelmällä olla aika tuhoisaa sinänsä, mutta ihan hyvä vastaus. Joo, ei ehkä. Kyllä. Mites tietysti joukkueiden illanvietot on sillä yleisiä, niin joka joukkue viettää, mutta mitkä kolme aktiviteettia teidän joukkueen ohjelmistosta pitää löytyä? No meillä on siis lähes joka kerta, meillä on ainakin musavisa, jos on joku illanvietto sitten, jotain joukkuepelejä yleensä, ne vähän vaihtelee. Ja no todennäköisesti beer pongikin on aika sellainen, että jos vaan pöytä ja kupit löytyy, niin kyllä sitä todennäköisesti pelataan. Kyllä. Ja sitähän voi sitten, jos ei halua välttämättä se olutta, niin käyttää, niin siinähän käy neste kun neste tietysti. Joo, meillä on vähän Nuoret ihmiset on kaikkea näköistä. kekseliäitä. Niin. Vesilinjallakin useampi. Kyllä. No mitä sitten puolustajat välillä joutuu luistelemaan ehkä edes takaperinkin kaukalossa, mutta jos otetaan tämmöinen tilanne, että pitäisi luistella koko ottelu väärinpäin siellä kaukalossa, tai pelata koko ottelu mailla niin kuin ylösalaisin, niin kumman ottaisit? Mä luistelisin väärinpäin. Mä tykkään muutenkin takaperiluistelusta ehkä jopa enemmänkin, niin mä luistelisin kyllä väärinpäin. Kyllä. Hieno tilanne, kun pääsisi yksin läpi tuommoisessa tilanteessa, niin siinä saattaisi olla ihmeissään niin Ois. hyökkäjä kuin maalivahtikin. Mm. Kyllä. No, mitäs olette 2-0 korjaan 3-0 kahden erän jälkeen johdossa ottelussa ja häviätte sen sitten lopulta, niin miksi todennäköisimmin näin on käynyt? No todennäköisesti joukkue on tyytynyt siihen, että nyt johdetaan 3-0 ja sitten tulee lopussa se paniikki, että apua, että näähän ottaa kiinni. Ja sitten siinä todennäköisesti tulee huonoja ratkaisuja iso määrä ja sen jälkeen tulee vastustajalle voittomaali. Kyllä. No, sitten klassikko kysymys tähän väliin. Mikä on parasta jääkiekossa? Parasta on ehkä joukkuekaverit. Ei, ilman niitä en kyllä tätä lajiakaan pelaisi muutenkaan, niin joukkuekaveri. Kyllä, klassikko kysymykseen. Klassikko vastaus ja hyvä näin, hyvä vastaus. No, mitä sitten, mikä on aliarvostetun tapa tuulettaa maalia jääkiekossa? Oi, nyt on paha. No ehkä sellainen, niin kuin, no hitsi. Mä sanon vaikka, että sellainen niin kuin perus sellainen polviliuku, polvikasto, sellainen vähän pitempi. Ehkä se. Paha sanoa. Kyllä, toi on ihan hyvä, toi on ihan hyvä. No, mitä sitten, millaisen neuvon antaisit uransa aloittavalle itsellesi nyt? Ehkä, että niin kuin muistan nauttia sitä hetkestä. Että turha miettiä liikaa sitä tulevaisuutta, että kunhan muistaa nauttia sitä hetkestä, niin se on pääasia. Silloin yleensä meneekin kaikista parhaiten. No, se tiedetään, että jääkiekkoilijalle on tärkeää lyhyt muisti, eli tarvittaessa pitää pystyä nollaamaan niin raskaat tappiot kuin sitten niin kuin suurinumeroiset voitotkin seuraavaksi peliksi, niin kumman nollaaminen on itse asiassa helpompaa, suurinumeroisen voiton vai rökäletappion? Kyllä mä sanoin, että suurinumeroiset voitot, että se on oikeastaan sen pelin jälkeen, ei siinä kauaa mene, kun on vähän silleen, että oh, no sellainen peli, ja sitten sitä oikeastaan mennään eteenpäin. Kyllä. No, tässä on vielä muutama jäljellä. Otetaan tähän väliin tämmöinen, että mikä on suosikkitilastosi jääkiekossa? Varmaan plus miinus, mä sanoisin. Siitä kuitenkin saa jonkin verran osviittaa. Niin sanotaan, että se. Kyllä, se on oikein hyvä, tietysti varmasti puolustajalle myös ihan sillain käyttökelpoinen tilasto. No, sitten mennään viimeiseen, ja eihän nyt voida lopettaa tätä mitenkään kauhean järkevään kysymykseen, niin ja tärkeintä tietysti tässä kohtaa heittää disclaimer, että älä paljasta nimeä, mutta paljasta nyt kuitenkin, että mikä on sinun jonkun joukkuekaverisi kummallisin tai tämmöinen niin kuin ainutlaatuisin pelirituaali liittyen siis peliin.
Tämä on kyllä. Saat sä toki nimenkin paljastaa, mutta mä en sitä edellytä. Tämä on pahaa, kun mä en hirveästi tiedä kaikkea niin kuin pelirituaaleja, mutta no sanotaan, että sellainen, mitä ei kyllä ihan hirveästi niin kuin näe, ainakaan niin kuin Suomessa, niin se, että kun mennään jäälle, niin tehdään sellainen pieni kumarrus sitä jäätä kohti. Kyllä, kyllä. Pitää kunnioittaa peliä. Näin voisin. Kyllä. Voisin tästä vetää, mutta kiitos. Siinä oli 10 tiukkaa kysymystä. Hienosti hoidettu, Elli. Kiitos. Kiitos. Tervetuloa vastaamaan 10 kysymykseen Lapajäähän podcastin vuoden 2023 viimeiseen jaksoon. Ilveksen Annina Kaitala. Kiitos. Lähdetään suoraan asiaan ja aloitetaan ehkä vähän tämmöisellä alkuverryttelykysymyksellä. Hieno syöttö vai räkämaali? No hieno syöttö. Kyllä, kyllä. No miten sitten, tietysti nykyään TV:ssä pyörii paljon tuommoisia erilaisia viihdeohjelmia ja niistä yksi suosittu genre on tietokilpailut, niin ketkä kolme sinun edustamastasi joukkueesta, eli tässä tapauksessa Tampereen Ilveksestä, niin lähti tämmöiseen yleistietokilpailuun television esiintymään. No ehdottomasti Helen Puputin, Pinja Tenhusen ja kuka se kolmas voisi olla? Nea Pohjama. Kuulostaa ihan siltä, että miljoona tulisi. Kyllä. Jos kyseessä olisi se formaatti, mutta muukin formaatti tietysti ollut. No, tietysti tässä kun eletään tämmöistä juhla-aikaa, on kaikenlaista kala-asiaa ja muuta, niin joukkueellakin saattaa olla jonkunnäköinen syyskauden päätös, pikkujoulut, you name it, mutta käy sillä tavalla, että tämmöisissä juhlissa, niin joukkueen juhlissa, siis sinua yllytetään laulamaan karaokessa siellä joku biisi, niin mikä biisi? Se olisi varmaan Päivi Lepistönen Kaipaa sua. All right. No, kuka sitten kova äänisimmin olisi yllyttämässä sinua laulamaan? No varmaan Elli Suoranta. Kyllä, kyllä. No mitäs mennään vähän laidasta laitaan. Mikä on semmoinen asia, tai siis tähän genreen, niin mikä muistuu mieleen, niin ikävintä, mitä olet sanonut tuomarille, tai mitä tuomari on sanonut sinulle? No, kyllähän sitä, siinä kun tunteella pelaa, niin tulee kaiken näköistä sanottua, niin jätetään se arvailun varaa. Se on ehkä tällainen, kun eletään kuitenkin ilojuhlaa ja muuta, niin ei nyt ruveta täällä mitään pahuuksia kertomaan, mutta ehkä jokainen voi tuosta sitten tällainen vetää oman tulkintaan, se on aina kaksi verran jännittävämpää, kun vähän jättää reunaa Kyllä. No, mitäs kuka on vahvin vastustaja naisten liigassa, siis yksilö? Ai siis pelaaja vai? Kyllä, ja nimenomaan vastustaja. Et saa siis vasta itse. Kyllä se Petslova sieltä HIFK:stä on kyllä tosi kova. No joo, allekirjoitan. No mites siinä teidän joukkueessa on paljon erilaista osaamista, mutta kenestä ehdottomasti pitäisi tulla uran jälkeen valmentaja ja kenestä ainakaan ei? Kyllä mä sanoisin, että kenestä tahansa löytyy vahvaa osaamista. En kyllä osaa ketään yksilöidä kumpaankaan kategoriaan. No niin, ja seuraava vastaus olisi, että kenestä pitäisi olla poliitikko, niin sinusta. No, minusta poliittinen vastaus. Sitä nyt ei kysytä, mutta voisi voinut kysyä. No, mitäs tietysti olet armoitettu maalintekijä, sen näkee ihan tilastoistakin tämänkin kauden osalta, niin jos Mailas pystyisi puhumaan sinulle, niin mitä se kenties kertoisi? Varmaan, että erkkaisit vähän useammin sun lapaas.
Joo, ihan validi huomautus pelivälineeltä. No, kerro joku asia, mitä löytyy pelikassista, mitä moni ei uskoisi sieltä löytyvän. Joo, mitä sieltä löytyisi? No aika monta nilkkatukea, rannetukea ja olkapäätukea löytyy sieltä. Niin monta. Joo. Muutama kappale, juu. Joo. Voihan se olla, että jos menee vaikka yhdessä kolme olkapäätä, niin se on tietysti jo ihan, joo. Joo, löytyy. Ihan hyvä, ihan hyvä. Sairaanhoitaja Kyllä. Ollaan tultu tässä viimeiseen kysymykseen, ja tämä menee vähän tuommoiseen, saat toimia tämmöisenä niin kuin suosittelijana. Te pelaatte tosiaan legendaarisella koulukadun kentällä ulkoja matsin kiekkoja Espoota vastaan helmikuussa, ja oletetaan nyt, että kun talvea siinä vielä vietetään, niin silloin on ihan helkkarin kylmä. Vielä en tiedä, mutta oletetaan, että näin on. Niin annappa katsojalle, joka tapahtumaan tulee, niin joku mahdollisimman käyttökelvoton valmistautumisvinkki. No ei varmaan ainakaan kannata tulla sortsit jalassa. Niin, se on varmaan ihan hyvä. Mutta kiitos näistä vastauksista ja ei muuta kuin rauhaisaa joulun aikaa ja hyvää uutta vuotta. Hyvä, kiitos samoin. Tervetuloa vastaamaan 10 tiukkaan kysymykseen Kärppien Jasmine Ylitalo. Kiitos paljon. Lähdetään suoraan asiaan. Ensimmäinen kysymys on, että mikä on naisten liigan paras vieras pelihalli? Mä itse tykkään Lappi-areenasta. Siellä on ihan hyvät puitteet ja mä tykkään sit jäästä. Et se on, siellä on ihan mukava pelata mun mielestä. Kun ei voi omaa hallia sanoa tietenkään. Joo, oma halli on harvemmin tietysti vieras halli Niin. sinänsä, niin kyllä. Joo, ja itse asiassa tähän pystyn jopa komppaamaan, vaikka oma homma, niin sitä tietysti sinänsä tehdäkään, mutta olen kerran kanssa Lappi-areenalla käynyt, ja on ihan kyllä kiva. Kiva pyytinkin tietysti jäästä, mulle ei sillä ole minkäännäköistä Joo, tietämystä, ja niin. siellä on ihan tilaava koppi kanssa, niin se on kanssa ihan mukava. Kyllä. No, mitäs sitten Oulusta on tietysti kilometrillisesti suurin piirtein matkaa vähän niin kuin joka paikkaan, niin kumminpäin tämä niin kuin psykologisesti enemmän menee, että onko Oulusta moneen paikkaan pitkä matka vai onko monesta paikasta Ouluun pitkä matka? Kyllä se on, että monesta paikasta on Oulun pitkä, mutta Oulu on kaiken keskipiste. Selvä. Äitini on sieltä kotoisin, niin hyväksytään. Mites lempiharjoituksesi jäällä? No, rankkarikisat on ihan kivoja. Kyllä. No mites sitten tietysti sä keskellä pelaat, niin mikä on lemppari aloituspiste noin niin jäällä? No, hyökkäyspää aloitus tuolta vasemmalta puolelta, se on ihan kiva. Tietenkin hyökkäyspää aloitus on aina kiva, kun pääsee hyökkään ja ehkä rystylle vähän helpompi aloittaa, niin Kyllä. No mitä sitten, mikä on huonoin mahdollinen tapa nollata tappio? huonoin mahdollinen tapa. No en tiedä, Joo. varmaan vetää hirveästi jotain mässyä koko ilta. Kyllä, lohtusyömistä lauantaitappion jälkeen, niin sunnuntaina pyörii vaan kaukaloa. Niin se on. Kyllä. No, miten sitten matsihommissa pysytään, niin minkä supervoiman ottaisit itsellesi peleihin käyttöön? Varmaan joku loppumaton kunto. Kunto riittäisi ikuisesti pelata. Sillä varmaan tekisi ihan kaiken näköistä kaukalossa. No, miten sitten tullaan sieltä kaukalosta vähän ehkä vapaammalle vaihteelle, niin siinä teidän joukkueessa järjestetään kykykilpailu, eli siis tämmöinen talent-henkinen setti, niin minkä taidon sinä esittelisit yleisölle? Mikähän olisi hyvä. Mä voisin lausua runoja. Se voisi olla ihan hyvä. Aika kova, toi on hyvä, on hyvä. No mitäs tietysti jääkiekko on sinänsä niin kuin uutisoitavaa juttua, että urheiluuutisiin päätyy
joku aina joskus, mutta kuka sun joukkueesta todennäköisesti nähtäisi uutisissa ei-jääkiekollisista syistä? Mä sanoisin, että Olivia Pinola. Se on tehnyt jotain tosi tyhmää jossain julkisella paikalla. En tiedä, mitä se olisi, mutta mä voisin kuvitella, että se voisi tapahtua. No, siitä ei tässä kysytty, niin jätetään ilman. Ja ehkä mä kysyn Olivialta sitten jossain kohtaa ihan kahden Joo, se kesken, että kannattaa kysyä. Mikä Sieltä homma. varmaan Että tulee joku hyvä vastaus. Otetaan harkintaan. Pari juttua vielä tässä jäljellä. Mielenpainuvin kommentti kautta viesti, minkä olet saanut kannattajalta. Ei mulla hirveästi ole kannattajia, mutta iskältä tulee yleensä aika monesti semmoisia, että no ihan hyvää peliä, mutta olisi pari maalia voinut tehdä tai jotain. Ne jää kyllä mieleen, ei välttämättä positiivisessa mielessä, mutta. Se on tuommoinen erilainen tough love-henkinen. Niin joo. Kyllä, kyllä. Kyllä No, sieltä tulee kehujakin välillä. Kyllä, kyllä, juuri näin, juuri näin. Ja vanhemmat totta kai lasketaan kannattajiksi. Että niin, niinpä. Totta kai jopa joskus suurimmiksi kannattajiksi. Viimeistä viedään, kuka joukkueesi kenttäpelaajista tuuraisi parhaiten maalivahti? Kyllä mun täytyy varmaan sanoa, että minä. Hyvä perustella. Mä oon pelannut maalissa aikaisemmin. Että ihan vaan sen perusteella. Mutta jos se itse asiassa sanoo, niin mä ehkä laittaisin tuon Kaijankosken Aino maaliin. Joo, ja totta kai itsensä saisi vastata, koska kenttäpelaajahan tässä kysyttiin, ja sinäkin sellainen olet. Ihan. Joo, mutta on tosiaan nuorempana pelannut maalivahtina, niin ei välttämättä lähtisi enää, mutta olisi ehkä niin kuin tolle väliaikaisesti jotenkin räpiikö yhden pelin. Joo, ihan hyvä vastaus siinä mielessä. Itsehän en tietysti tällaisia faktoja etukäteen selvittänyt, kun näitä kysymyksiä suurin piirtein en nyt hatusta vetänyt, mutta vähän koitin miettiä, että keltä kysyisi ja mitä, mutta tämä osui sitten oikein kivasti. No joo. Kyllä. Hei, tässä oli kaikki kysymykset. Kiitos paljon vastauksista, Jasmin, ja ei muuta kuin oikein mahtavaa loppuvuotta, ja tässä vaiheessa vielä myös joulua, ja nähdään sitten kaukalossa No taas niin. ensi vuonna. Jes, kiitos paljon. Kiitos. Moi. Tervetuloa pitkästä aikaa kirjeenvaihtaja Jenna Kaila. Kiitos. Ja mikäli olen oikein ymmärtänyt, niin tänään et ole täällä Sveitsin kirjeenvaihtajana, vaan sijaitset jossain pohjoisemmassa kuin minä itse. Joo, itse asiassa olen Kalajoella kotona käymässä. Kyllä, kyllä. Se on pohjoisempana kuin Tampere. Sikäli kun maantietoja maailman rakenne ei muuttunut sitten viime näkemään, kun katsoin karttapalloon, niin kerron nyt vähän, että mitä sulle kuuluu? Mulle kuuluu ihan hyvää. On ollut tosi kiva olla kotona nyt vähän aikaa tässä ja käydä kuussa näkemässä joukkuekavereita tai entisiä joukkuekavereita siellä. Ja niin ei sen kummempaa. Koittanut vähän reenailla ja nautiskella elämästä. Joo, se on ihan oikein. Tuo jääkiekko on sen verran rankkaa, että elämästä nauttiminen uhkaa välillä unohtua. No joskus näin. Kyllä tämä oli ehkä vähän tämmöinen vitsihumori, että ehkä se jääkiekkoille oli ihan positiivista, jos se jääkiekko itsessäkin aiheuttaa jonkunnäköisiä nautinnon tunteita välillä. Kyllä. Mennään siihen vähän tuonnempaan. Mites sulla tässä tietysti nyt on sillä ajanrakenteellisesti mielenkiintoista, että tietysti nyt nauhoitellaan ennen joulua ja jakso tulee sinänsä joulun jälkeen julki, mutta kerro nyt vähän, että miten tässä teikäläisen joulunpyhät tulee todennäköisesti sujumaan. No, ei kai mulla mitään ihmeempiä tässä ole, että perheen kanssa vietellään aikaa. Täällä on koira, sirkus, on 3 koiraa talossa ja poikaystävä toivottavasti tulee omasta kotoaan sitten minun luokse tähän. Ja sitten 28. päivä ruvetaankin jo lähteen takaisin päin sitten ulkomaille. Joo, se on tiivis setti, siinä ehtii tietysti oman rajallisen määrän asioita tekemään, mutta pitää huoli, että paluukoneeseenkin sitten kerkeä, että on sitä pelejä. No kyllä. Juuri näin.
Tähän väliin, tuossa lopussa otetaan sun kanssa vähän vielä pelillisiin juttuihin kiinni, mutta tämmöinen pieni visa tässä Instagramista, jengi on tämän ehkä huomannutkin, mistä on kyse, mutta selitetään nyt vielä lopuillekin ja sitten näille, jotka ei ole Instagramista huolimattakaan ymmärtäneet, mistä on kyse, ja tietysti itsellesi siihen sivussa on ehkä hyvä kerrata säännöt, eli on 5 kysymystä tai aihetta, mihin tuolla Lapajäähän Instagramissa yhteisö on saanut vastata omat näkemyksensä, ja sitten niistä yhteisvastauksista mä oon koostanut niin kuin prosentuaalisesti niin kuin määrät, että kuinka paljon mitäkin asiaa on vastattu, ja mitä yleisempi vastaus on kyseessä, ja jos sä saat sen oikein vastattua, niin sitten sä saat sitä verrattavasti enemmän pisteitä kuin että jos vastasit jonkun, jonka esimerkiksi vaikka yksi henkilö on vaan sanonut. Kuitenkin Joo. sitten X määrä pisteitä, ja sanotaan näin, että tavoitteena voisi tällä kertaa olla semmoinen 50 pistettä yhteensä. Toivottavasti Selvä. huomataan itse kukin, että miten tämä lähtee muotoutumaan, Jahka, tuota lähdet vastailemaan kysymyksiin, mutta pistetään homma käyntiin tämmöisellä pähkinällä, että mikä on naisten liigan paras vieraspelipaikkakunta? Eli nyt sitten välttämättä ei omaa mielipidettä sinänsä kysytä, vaan se, että mitä luulet, että yleisö on vastannut. Totta kai sulla varmaan itselläkin se joku näkemys on, että voit sitäkin seurata, mutta mitä ehkä yleisö on tänne? No, mitähän tähän nyt veikkaisi? Mä luulen, että se ei ole mikään semmoinen, mihin on ihan kauhean pitkä matka. Ja Ei, sitten joku varmaan mistä semmoinen, lähdetään. niin, ja sitten varmaan pitää olla joku semmoinen halli, missä on niinku ihan ok, kivat pukukopit, ettei tarvi istua kuin sillit purkissa. Niin, jos mä nyt tähän jotain veikkaisin, niin mä sanoisin, että Tesoma. Esoma on itse asiassa aika huono vastaus, sitä on vastattu 2 kertaa ja se antaa sinulle 9 pistettä. Voi hitsi. Mutta tietysti onhan se nyt ihan hyvä halli. Itse asiassa Oulu oli tässä ykköspaikalla, se sai 5 vastausta. Oho, Ja no välillä. mä hylkäsin sen heti, koska mä ajattelin, että se on niin pohjoisessa, että sinne on pitkä matka joka paikasta. Mutta siellä on kyllä ihan kivat ne kopit myös ja muutenkin. Rovaniemellä on saanut myös vastata näihin kysymyksiin. Niin, kyllä. Kyllä, mutta Oulu tosiaan ykkösen ja välissä oli sitten Espoota, Pirkkolaa, itse asiassa Kuopiokin mahtui siihen vielä ennen Tamperetta ja Turku myös. Ja All right. tämä teoria siitä, että johonkin on pitkä matka, niin Rovaniemikin on saanut 1 äänen. Joo, no se ei toiminut se teoria nyt sitten ollenkaan. Mutta hei, pistetili on avattu, että jos olisit vastannut Hämeenlinna, niin oltaisiin nollin. Joo. Mennään sitten eteenpäin ja kysymys kuuluu, että kuka on yleisön mielestä naisten liigan viihdyttävin pelaaja? No, Elisa Holopainen ilman sen kummempia perusteluita. No näin on aika moni yleisöstäkin tehnyt. 20 pistettä napsahti siitä yleisin vastaus. Tätä ei Yes. varmaan tarvitse sen kummemmin perustella, että onhan Elisa Holopainen nyt ihan sillä lailla viihdyttävä. Hyvä pelaaja niin sanotusti. Kyllä. Sulla on nyt yhteensä 29 pistettä. Mahtavaa. No sitten mennään hieman tsekkailemaan, että ketkä junnustarat liigassa säväyttää eniten. Nyt kysytään parasta alle 20-vuotiaasta pelaajaa. Mä oon hirveän huono näissä ikäjutuissa, niin toivottavasti mä nyt sanon, että kyseinen pelaaja on alle 20, mutta Pauliina Salosta veikkaisin tähän. Kyseinen pelaaja on alle 20 ja on vielä aika yleinen vastauskin, että itse asiassa jaettu toiseksi yleisin vastaus 22 pistettä. Eli Ahaa. 49 pistettä sinulla on nyt siis kasassa, jos matematiikkani pitää. Ja eihän se muuten itse asiassa pidä, koska sinulla oli 29, 51 pistettä itse asiassa meni täyteen. No hei, eikö se ollut tavoite se 50? Kyllä. Ja Mahtavaa. Salosen kanssa samalla siellä olivat, tai oli Sanni Vanhanen ja hieman sitten vielä yleisempinä olivat, paitsi että katson täällä omia pergamentteja ihan väärin,
Sanni Vanhanen ja Pauliina Salonen olivat jaetulla kärkipaikalla. Tuossa oli sitten muun muassa Julia Schalin oli hieman heitä alempana. Joo. Vastaus siis. Ja nyt sitten voidaan ihan vaan kuvia urheilun vuoksi vetää nämä kaksi muutakin kysymystä, koska kaikki tavoitteet on jo täyttynyt. Parasta jääkiekossa on? No, ihmiset. Sitten mä Joo. tiedän, että siellä jossain on kyllä voitto myös, mutta mä en halunnut vastata sitä ihan vaan, kun se on mun mielestä vähän karun kuulonen, vaikka on se aika mukavaa kuitenkin. Vastauksellasi ihmiset, annan sinulle 21 pistettä yleisin vastaus. Ahaa, no niin. Joukkue, yhteisöllisyys, ihmiset, jada jada. Kyllä. Ihmiset, kyllä ehdottomasti. Ja muita vastauksia sitten muun muassa monipuolisuus, tunteet, vauhti, yllätyksellisyys, maalit, voittaminen, itsensä haastaminen, jne. Jep. Ja sitten tietysti itselle se kaikista tärkein kysymys, ja tähän on tullut monta hyvää oikeaa vastausta. Parasta Lapajäähän podcastissa on? Tämä on kyllä pahaa, koska mulla ei ole mitään hajoa, mitä ne toiset on sinne laittanut. Mutta jos mun pitäisi sanoa niin kuin omaa mielipidettä, mikä on parasta, niin mä Joo, sanoisin, ehkä Kaara tietenkin. että semmoinen niin kuin ihmisläheisyys. Mä en tiedä, miten se muotoilisi, että se tuo niitä persoonia esille ylipäätään. Sanotaan, että jos oltaisiin siinä 50 pisteen kinthaalla, niin joutuisin ehkä tulkitsemaan tätä vähän tiukemmin, mutta tämä on yleisin vastaus on vieraat kautta haastattelut, ja sitten sen jälkeen tulee toteutus, ja sitten naisten lätkän esille tuominen, ja neutraalisuus on vielä sitten mainittu, joten joku näistä ehkä kuitenkin sitten on. Että annetaan sinulle jotain pistettä tästä. Joo. Tiedä yhtään montako, mutta ota nyt jotain. Kyllä. Mutta voitit pelin. Jee, mahtavaa. Se oli kiva peli, pitää pelata uudestaan. Kyllä. Ja kiitos kaikille Instagramin tyypeille, jotka näitä vastauksia laittoi. Tämä olisi ollut huomattavasti kuivempi peli, jos jokaiselle olisi ollut 3 vastausta. Joo, ei Ennen. olisi ehkä ollut sitten niin hauskaa. Niin, tai eri tavalla hauskaa. Mutta joo, ehkä lähempänä se, että ei ollenkaan hauskaa. Mutta nyt hauskaa on pidetty, niin kerro vähän sun syyskaudesta, mitä sä oot siitä mieltä. Syyskausi on ollut opettavainen. On ollut paljon kaikenlaisia erilaisia kokemuksia siviilissä ja kaukalossa ja on oppinut tunteen ihtiään paremmin, mutta kyllä mä silti sanoisin, että se on ollut ihan hyvää, että ei se nyt missään nimessä penkin alle ole mennyt. Joo, sanotaan, että jos olisit sanonut, että olisi mennyt penkin alle, niin meillä olisi tässä enemmän keskusteltavaa, koska joutuisin kysymään sinulta ensinnäkin, että mitä ihmettä. Mutta juu, ei ole mennyt varmaan penkin alle. Kyllä, mutta niin kuin pääasiassa se, että on tullut paljon uutta ja se on ollut semmoista sopeutumista ja niin kuin, just niin kuin sanoin, niin erilaisien ratkaisujen löytämistä ja myös vähän itsensä tutustumista, että mitä sitten tekee, kun se kaikki tuttu lähtee pois, niin on ollut kyllä positiivinen kokemus vaan. Kyllä, on ihan kiva lähteä takaisinkin. No on joo, ihan kiva oikeasti, että niin kuin nyt ei jäällä pääse ehkä olemaan niin paljon, niin treeneihin on kyllä jo vähän ikävä, vaikka Kalpan kanssa kävinkin yhden treenit. Tässä kohtaa on pakko kysyä inhottava kysymys ja kysyä, että miltä tuntuu vetää naisten liigaporukan kanssa, kun on vetänyt Sveitsissä. En tiedä, kenen suuntaan tämä on ikävä kysymys, mutta ehkä jonkun. Tarkoitatko niinkö ylipäätänsä se niinkö suoritustaso vai niinkö... Vaikka joo. No, tuntui mun mielestä kivalta, että ehkä Sveitsissä siellä on vähän erilainen se niinku tempo tietyllä tapaa, että kun siellä ei ehkä mennä niin tiiviisti viisikkona, sitä joskus niinku ne valmentajat peluttaa vaikka niinku tosi pitkiä vaihtoja ennen kuin ne viheltää. Ja sitten silleen oli kiva, että nyt oli niin kuin sillä tavalla se tempo oli kovempi, että niin kuin ne vaihot pyöri nätisti ja sillä lailla, mutta sitten taas niin kuin siellä toimii ne eri jutut, mitä Sveitsissä. Se on niin hassu vertailla, kun se on ihan erilaista jääkiekkoa mun mielestä. Joo, no, eikä tässä välttämättä ehkä ihan absoluuttista vertailua pystykään tekemään tai ainakaan itseään semmoisen kykene, mutta
tietysti kun sulla nyt tässä rupeaa olemaan jo hyvät tavallaan määrät kokemusta myös Sveitsistä, niin jonkunnäköisiä vivahdeeroja pystyy varmasti huomaamaan tämänkin No kokemuksen kyllä. kautta. Kyllä. Et päällimmäisenä nyt niin kuin itsellä oli se, että oli kivaa, kun niin kuin se tempo oli semmoinen hyvä. Ja sitten niin kuin, ehkä ne tasoerot on kuitenkin pikkusen pienemmät Suomessa. Niin sitten ne ei sille niin pompannut silmille, mitä joskus reeneissä, kun meilläkin on semmoisia pelaajia, jotka ei mahu kokoonpanoon. Niin, se on sitten vähän semmoista aina välillä reeneissä. Kyllä. No sitten pitää nostaa tikun nokkaan yksi tämmöinen huolestuttava asia, että et ihan tehnyt maali per peli tahdilla maaleja tuossa alkukaudesta. Mistä kiipästä? No paljonko se jäi vajaaksi? 17 peliä, 14 maali. No ai ai. No en mä tiedä. Ei varmaan sitten sattunut enää semmoista yhtään pöliä päivää, kun musta tuntuu, että en mä tehnytkään hattutemppuja tai sitten ollenkaan. Niin, no vain niin, kaksi hattutemppua mä sulta muistan. Niin, että jos oman nahkan pelastaisi sillä, että ei sattunut vain enää yhtä hattutemppupäivää, missä olisi tehnyt kolme. Että ei sillä, että olisi niin kolmesta pelistä jäänyt vähän vajaaksi. Niin, toki olisit syöttänyt vähemmän. Sulla on 8 syöttöpistettäkin täällä, että sä, niin kuin, miksi sä annat kiekkoa pois välillä? Lau enemmän. Niin, ei mulla nyt tähän ole oikein mitään perustelua. Jos nyt lähdetään niin kuin tekosyitä, oikein tekosyitä hakemalla, niin sanotaanko vaikka tämä teroitus ei ole ollut luistimissa nyt ihan niin hyvää kuin Suomessa. No niin, okei. Joo, se on varmaan ihan. Joo. Ja itse en luistimen terottamista tiedä mitään, niin mä en osaa tuohon mitään semmoista niin kuin viiltävää vasta kysymystä heittää, niin mennään tuolla. Joo, Mutta kyllä. ei Se siis. oikeastihan ei ole niin kuin yhtään siitä kiinni, mutta Niin, ja tietysti sanotaan tässä nyt. kohtaa myös, jos joku nyt siellä jostain kumman syystä ihmettelee tätä kommunikaation tasoa, niin kysehän on siis sairakasmista. Hyvä muistaa tässä kohtaa, että viimeisetkin pääsee veneeseen mukaan. Kyllä. Mutta hei, mitä se, kerros nyt vielä se, että miten tuossa, kun mähinät jatkuu, ensinnäkin milloin ne jatkuu ja kuinka, miten tavallaan kausi rakentuu tuosta. Se me tiedetään, että naisten liigassa matseja on se noin kymmenkunta runkosarjaa ja siihen pulerit päälle. Miten se Sveitsissä? No tapani mukaan ei ole mitään hajua, että montako peliä on jäljellä, mutta sen mä tiedän, että 30. päivä meillä on peli ja runkosarja vielä jatkuu. Jatkuisiko se helmikuun puoliväliin asti ja sitten alkaisi playerit? No aika sama kuin naisten liigassa, kuulostaa siltä. Kyllä. Paitsi että meillä ei ole vaan ihan sairaan pitkää joulutaukoa nyt. Niin. Se Paitsi että on se nyt tuota. ei tietenkään ollut ihan niin pitkä kuin silloin niin kuin viime vuonna. Ei, monta päivää lyhyemmin. No hyvää, sehän on jo eteenpäin. Kyllä, ja tietysti se on myös muutos. Varmaan puolensa ja puolensa, mutta esimerkiksi nyt kun tyttöjen MM-t pelataan taas tammikuussa, niin naisten liigahan palaa jo siinä naisten tyttöjen MM-kisojen finaali viikonloppuna. Joo. Kuortanen luontaisesti ei pelaa, kun ei sitä varmaan puoli joukkuetta on siinä kisoissa. Niin kyllä. Noin, No, niin mutta se on hyvä kuulla kuitenkin. kyllä. Mutta hei, nyt on tullut varmaan aika kiittää ja kättä puristaa ja nähdään sitten varmaan taas. Mulla ensi vuonna näitä jaksoja, että tämän jälkeen enää tänä vuonna tuuni tarvii sitten klassisesti uusi vuosi, uudet kujet Kyllä. kehittää. Nyt ennen kuin kliseet jatkuu, niin lyödään äkkiä nauha poikki. Kyllä, ei enää mitään kuule tähän. Jes, kiitos paljon Jenna kommenteista ja happy holidays. Jes, kiitos. No niin, moi. Moro. No niin. Eiköhän jatketa eteenpäin. Eka ottaa myös se toinen maajoukkue uunista ulos, mitä tässä podcastissa käsitellään, eli tyttöleijonat. Ei toi viimeisin maajoukkueturnaus Tšekin Chomutovissa, niin ehkä mennyt ihan kauhean tuloksellisesti sillain mukiin niin sanotusti, mutta enkä ole tietenkään joukkueen jäsenten kanssa sen kummemmin, mitä sinne on tehty puhumaan, niin vähän menee omalla tuntumalla ja sen, miten ehdin peliä katsoa, mutta tietysti tulos ohjaa jonkun verran.
Ja onhan nyt tiedossa tietysti, että verrattuna esimerkiksi viime kauteen tyttöleijonien tilanne on muuttunut huomattavasti. Viime kaudella oli niin kuin ikäluokkansa ja maailman kärkeä oli Hanni Vanhaset, Pauliina Salolaiset, Tilli Keräset ja kumppanit, niin tietysti siihen nähden materiaalissakin on jo eroa, mutta ei tämäkään nykyinen nippu, niin ei missään tapauksessa ole toivoton, että ehkä se niin kuin ottaa sen oman aikansa taas, että syntyy ikäluokan huippupelaajia, mutta esimerkkeinä tuosta nyt Emma Ekoluoma, Julia Kuusisto, Tinja Tapani, Nelly Andersson ja sitten maalivahti osasto Kerttu Kuja Halkolla johdolla, niin ihan potentiaalinen nousta sinne parrasvaloihin aikanaan, mutta sanotaan näin, että jos ei tavallisestikaan noista N18-kisoista on tullut esimerkiksi mitaleita, niitä on tullut historiassa 3, niin on se kiven alla kyllä tälläkin kertaa, että saa tehdä niin kuin pienen yllätyksen, että sieltä podiumsia tarttuu kisoista mukaan, mutta siis ihan mielenkiinnolla seuraan porukkaa. Siellä on toki muutamia pelaajia myös viime kauden ryhmästä, että semmoista jatkuvuutta on myös, että varmasti homma sillain jatkuu ja asiaa saadaan edistettyä ja vietyä koko ajan eteenpäin, että mitään katkeamista ei tapahdu. Sen tässä ehkä uskaltaa itselleenkin luvata, että siellä niin kuin hyvä työ jatkuu. Ei tietysti kaikki joukkueet ei aina voi olla mestareita tai mitalisteja. Toi on tietysti aika brutaali malli toi turnauspelaaminen, että se on se puolivälierä ja siinä jos pelaat hyvin, niin kaikki on mahdollista ja turnaus on lähtökohtaisesti onnistunut ja jos sen häviät, niin se on ihan sama, miten sitä aikaisemmin olet pelannut, niin turnaus on epäonnistunut, että siinä mielessä karu maailma ja taas se tietysti sitten tuossa, kun mennään sinne tyttöjen MM-kisoihin tammikuussa, niin se sitten näyttää sen, että miten kaaviot muotoutuu ja kuka siinä esimerkiksi puoliväli edessä tulee vastaan. Ja näin. Mahdollisuuksia on, ja yhdessä pelissä voi tapahtua mitä vaan, mutta en tällä hetkellä näe, että tyttöleijonat olisi varsinainen mitalikandidaatti, mutta kyllä tuossa on niin kuin potentiaalia, että näistä nuoremmista pelaajista, just vaikka 07 Andersson tyylisesti, ja sitten ihan kaikista nuorimmat 09, joilla nyt on sitten vielä monta vuotta aikaa vetää ikäryhmää, niin kuin ehkä sanotaan, että heidän aikana miksei saattaa niin kuin jalostua taas sitten seuraava ryhmä, jossa on tämmöisiä Sanni Vanhaisia, jotka sitten pystyy paistelemaan ja mitaleista, mutta tietysti mielenkiinnolla odotan kisoja ja aion ne jatkoaikaa jossain määrin raportoida, että vaikka tässä nyt ei sinänsä auringon kirkasta mitalinäkymää ole, niin ilman muuta on paljon mielenkiintoista seurattavaa näissäkin kisoissa. Se tyttöleijonista. Otetaan viimeiset 3 pelaajaa vastaamaan 10 kysymyksiin. Tervetuloa vastaamaan Lapajäähän podcastiin tiukkoihin 10 kysymykseen kuortaneen Venla Varis. Kiitos. Lähdetään heti liikkeelle vähän tämmöisestä, ei niin hassun hauskasta, mutta kuitenkin ehkä tärkeästä kysymyksestä, että mikä on sun selkein kehityskohde pelaaja? Kehityskohde? No, totta kai aina räjähtävyys ja tällainen aina kehityskohteena. Pääsee nopeammin kiekon alle. Kyllä, kyllä. No, sitten teillä on tietysti kuortanut tunnetun nuori joukkue, tietysti kouluhommat ja muut sen aiheuttaa, niin siinä kun olette tietysti kaikki uutta oppimassa ja jatkuvasti tulee uutta informaatiota, niin kuka on teidän ryhmänne sivistyneen pelaaja? Sivistyneen. Nyt kyllä mä sanon, että Sinna Varjane. Hän on kyllä
Fiksu tyyppi. En ole ihan kaikkia teidän joukkueellaisia haastellut, mutta häntä olen kyllä ja on kyllä fiksu tyyppi, joten ostan tuon vastauksen, vaikka sitä ei tässä nyt kysyttykään, mutta silti. No, taas kiristää vähän ruuvia. Kenellä teidän joukkueesta on parhaat tuuletukset? Ai että. Nyt on paha. Kyllä mä sanoisin, että Kari, Sofia Kari. Sieltä tulee hienoja näyttöjä. Nyt lähtee sitten ehkä vähän lapasesta, mutta jos olisit yhden ottelun ajan naisten liigaottelun tuomari, niin millainen olisi tämän ottelun tuomarin nimi? Tuomarilinja olisi sellainen salliva, saisi pelata kovaa ja ei jäähyjä ihan helpolla tulisi. Kyllä, kyllä. No mitä sitten, kun olet maalivahti, niin jos jokaisen sun torjunnan jälkeen, josta se seuraa siis pelikatko, niin jos sillä pelikatkolla soitettaisiin aina sama biisi, niin mikä se olisi? Mä haluaisin sanoa jotain, että Kettomasaa, koska Kettomasa on mun lemppariartisti, niin sit varmaan lähtisi vastustamaton, kun se on mun lempparibiisi, niin se lähtisi sieltä, niin tulee aina hyvä fiilis. Ja en itsekään tässä nyt joudu häpeämään, tiedän Kettomasan ja tiedän häneltä noin kaksi biisiä, joista tämä kyseinen kappale on toinen, niin ihan itsekin voin tuntea suurta voiton tunnetta tässä kohtaa. Kolme asiaa, joita arvostat eniten joukkuekaverissa. Luotettavuus, se, että tietää, että kaveri vetää aina täysiä, ja se, että ne on hito hauskoja tyyppejä kaikki. Loistavaa. Satutte voittamaan jääkiekkopelin, niin kuin tietysti jokainen joukko joskus näin tekee. Mikä on ensimmäinen asia, mitä sinä teet tullessasi koko koppiin pelin jälkeen? Otan sellaisen pikku karjasun siitä, että let's go. All right, se on ihan hyvä homma näin. Muutama vielä tässä jäljellä. Tietysti jollain teidän joukkueesta saattaa olla oikeinkin taiteellista silmää, ja sitten on ehkä joku, jolla ei ole. Mutta jos keskitytään tällään, niin kuin tähän oikein osaamispuoleen, niin kenet teidän joukkueesta sinä valitsisit suunnittelemaan teidän joukkueen ensi kauden logon? Heidi Kokoran. Tai Sinna Varjonen, jompikumpi. Siitä Joo. On hyvä. Kokora itse asiassa, olen häntä haastellutkin ja tiesinkin hänen tästä taiteellisuudesta. En nyt tietenkään tässä heti muistanut sitä, mutta nyt kun vastasit, niin asiahan näin on. Nyt sitten tässä, kun tätä jokukin kuuntelee tätä podia, niin käykää ihmeessä, ettikää se Kokora Heidi haastattelu siinä tästä taiteilusta lisää, mutta hän on hyvä siinä. Maalivahdit harvemmin ottaa jäähyjä, mutta jos sinä niitä otat, niin mikä on todennäköisin syy sille, että saat niin jostain rankkuun? No todennäköisesti joku vahingossa kampitus. Niin eihän kukaan koskaan tahallaan kampita siis. Ei tietenkään. Kyllä, kyllä. No sitten viimeinen kysymys, ehkä kaikista futuristisin, mutta piirroshahmo, jonka voittaisit jääkiekkotappelussa? Jaa. Nyt on paha. Ainakin tämä Simpsoneiden se vauva, sen mä voittaisin, koska se on niin pieni. Joo, mäkin ja turpaa, vaan se on hyvä. Kuulitte täältä ensimmäisen, Venla Varis vetäisi vauvaa turpaan. Loistavaa. Kiitos paljon, Venla, vastauksistasi. Ja ei varmaan kukaan mihinkään poimittu viimeistä. Toivottavasti. Kiitos paljon. Kiitos. Tervetuloa vastaamaan Lapajahan podcastin 10 tiukkaan kysymykseen TPS:n Siiri Friedrichsen. Kiitos paljon. Lähdetään liikkeelle tämmöisellä, että kuka on joukkueenne DJ eli Tiski Jukka ja mitä mieltä olet hänen musiikkivalinnoista? No meillä on DJ:nä toi Iiris Falk, mutta siis kyllä sanotaanko nyt näin, että on siinä parannettavaa siinä musiikissa, mutta ihan hyvää on välillä. Ei mitään ihmeellistä mielipidettä. Loistavaa, ja tässä on kautta jäljellä, niin ehtii palkkiakin vielä petraamaan soittolistansa kanssa. Terveiset vaan sinne.
No, mitäs sitten seuraavana kysymyksenä, mitkä on pelaajan kolme tärkeintä ominaisuutta naisten liigassa? No se, että kun itsekin tuli täksi kaudeksi tänne liigaa vasta, niin ehkä sitten niinku huomasin itse, että ei heti se fyysisyys ollut ihan, niin ehkä se fysiikka, sitten semmoinen niinku luistelu ja sitten niinku kiekon käsittely, laukaus, nämä peruslajitaidot. Kyllä, kyllä. Että ne olisi hyvällä mallilla. Näin. No, mitäs, kukas olisi teidän joukkueesta paras esiintymään joukkueen maskottina yhdessä kotipelissä? Kyllä se varmaan toi Karoliina Grönroos, kun kyllä se ainakin pystyisi heittäytyä tollaiseen, että se varmaan. Se on tärkeää tuommoista maskottihommasta, että pystyy vähän pistämään tanssijalkaa vipattajia ja hyppimään pomppimaan, se on hyvä juttu. No mitäs, kenet Suomi-julkiksen ei-jääkiekkoilijan ottaisit joukkueeseen ja miksi? Mä en osaa yhtä nimetä, mutta sille varmaan joku niin julkki semmoinen, ketä edes olisi joskus jotain jääkiekkoa pelaillut tai... Se voisi auttaa tietysti, kyllä, kyllä. Niin. En mäkään tässä siis en tunne niin tarkkaan suomalaista julkiskenttää, että osaisin sanoa jonkun jääkiekkoilevan julkiksen tästä nyt kantaa, mutta jätetään se hautumaan. No mitä sitten, jos Suomen presidentti, nykyinen tai tuleva, pyytäisi sua kertomaan, että mihin ajan kohtaan sijoitettaisiin tämmöinen uusi viikon mittainen virallinen jääkiekkolomaviikko, niin mihin ajan kohtaan se laittaisi? No, sille varmaan johonkin, että tulisi katsojia, niin sille ehkä johonkin, ehkä playoffeihin, sinne alkukevääseen. Kyllä, kyllä, kuulostaa oikein mainiolta. No, mites tämmöinen tilanne on päässyt käymään, että lähdette vieraspelipaikkakunnalta, mutta joudutte sitten palaamaan vielä bussilla takaisin hallille lähtöne jälkeen, niin mitä on todennäköisesti tapahtunut? Luultavasti joku on unohtanut sinne hallille jotain ja siitä joudutaan kääntyä. Että ei siinä mitään, varmaan se ihmeellisempää. Kyllä, kyllä. Sehän on inhimillistä, että välillä vähän puuttuu ja unohtuu milloin mitäkin, mutta eteenpäin. Mitäs, jos pääsis käymään tämmöinen juttu, että te TPS-naiset pelaisittekin yhtäkkiä näytösottelun Kanadan naisten maajoukkuetta vastaan, niin mikä on sun ensimmäinen ajatus tämmöisestä tapahtumasta? Kyllä se olisi vähän semmoinen kauhistunut tai semmoinen. Kyllä se aika tulisi vähän, alkaisi pikkasen pelottamaan. Niin, se voi olla, aika monta naisten liigajengiä saattaisi vähän alkaa tutisuttaa siinä kohtaa, kun siellä tulisi Kanadan tähdet vastaan, mutta se lienee ihan ymmärrettävää. He on kuitenkin maailman parhaan jääkiekkoma maajoukkue ja naisten liigan joukkueet on eri asia. Mites sitten, kenen toisen jääkiekkoilijan kanssa vaihtaisit elämiä yhdeksi viikonlopuksi? Kyllä se varmaan tuolta NHL:stä joku olisi, tai sitten jos niinku naisista olisi, niin varmaan jotain tuommoista yliopistosarjaa pelaavia. Et varmaan niinku NHL:stä joku Cale Makar tai jotain tai semmoista. Kyllä, kyllä. Ja siinä viikonlopun aikana joku pieni tämmöinen pankkitilikikkailu, että sitten maanantaista alkaen Makarin tienä sitten tulee sitten sun tilille. Tästä ei toki pidä kertoa kellekään, sehän olisi aikamoista ryökälöintiä, että saattaisi joku pahastua ja ihan saattaa edes vastuuseen, joten pidetään omana tietona me tämmöiset sitten, jos tämmöistä lähtee tekemään. Mites yksi muutos, jonka tekisit naisten jääkiekkoon? No itsellä on ainakin se, että kun on aika fyysinen pelaaja ja tälleen, niin ehkä mä noi taklaukset sallisin, että totta kai nyt saa vähän kovempaa pelata, mutta ehkä se, että taklaukset sallittaisi. Kyllä, kyllä. No sitten ollaan tultu kuule viimeisen kysymykseen, ja sehän kuuluu näin, että mikä kodin kone kuvaa pelityyliäsi? Varmaan joku kuivausrumpu, kun mä vedän vähän siellä sun täällä kentällä välillä. Armotonta linkoomista. Oh. Loistavaa.
Kiitos paljon vastauksesta, Siiri, ja hyvää lomajatkoa ja nähdään ensi vuonna peleillä. Kiitos. Welcome to answer 10 tough questions in Lapajähän podcast. Aleksandra Matejkova from Rocky. Hi, Ron. So let's get straight to questions, and we start with kind of an interesting one. If you think of any song, which song would describe your style of playing the best? Oh my God, that's kind of a hard question. I can like now say name of some song or something. It's kind of a hard question. Because I'm listening so much music, and I don't know which one can like describe my style of playing. Yeah, that's kind of a tough one, and there might be multiple answers, but I'll give you that one for sure. For the next question, if of course, as you're playing your first season in Finland, you might have got yourself familiar with some Finnish kind of things, but of course now. Yeah. Christmas time coming up and so on. If you should prepare a Finnish style meal for your family, what would you actually make? Oh my God, maybe some, I don't know, I eat here also the fish, maybe some kind of fish, mm-hmm. like Finnish fish with some, maybe some rice or something. That's good. That's good. Fish is good. Yeah. And very Finnish. Good. I would probably, if I had to showcase Finnish cuisine, I might also prepare some fish for my foreign friends or something. Yeah. That's good. Of course, we know that you get a lot of ice time in Rocky. So what is your usual thought after a long shift when you hit back to bench? Oh, my first thought is like, oh my God, I was on the ice again like so long. Mm-hmm. But I'm also ready for another shift and make my best every time, also when I'm tired. That's we've been seeing on the ice. You've been doing a great job there. How about what's the most memorable, or you can maybe slip in two or three if you wish, but the most memorable hockey advice you have received? From coach? From anybody. I don't know. Maybe, I don't know. This is also a hard question. I'm getting so much advices, like from everyone, also my teammates and also like coaches. Mm-hmm. And also my parents. But I don't know, like, correctly now. Like, now, I don't know. But you just get a lot of advice, which is, of course, good. Yeah, you get to. You know, do things with your game and develop and so on. That's good. Yeah. A little bit simpler question next. Who is your favorite NHL player? NHL player, the best one is like Cale Makar, the defender. Mm-hmm, yeah, I'm familiar with his work. He's a good one. Yeah. For sure. Then we get a little kind of. The other direction, but if you got to be the leader of the Slovakian Ice Hockey Association for a day, what would you do first? Maybe I will do something with the like girls hockey in Slovakia for some development here, because it's not kind of that much good, like maybe. Like in Finland, I want to like make the girls hockey in Slovakia better, or put it on the better level here. That's a good answer. Of course, like we know that, you know, you got at least one player who is doing great for the Slovakian girls and women's hockey. Lapušanova, she's doing crazy things at that age. So she's going to be good at least. Yeah. Yeah. Next question. Let's get back to Rocky.
Of course, we know that pranks are a big thing in ice hockey in general, but that it has happened. Let's imagine that it has happened that you have been pranked in Rocky locker room. Who is your first suspect? Maybe Emma Lapalainen or Anna Kalova. All right. Maybe them. Well, maybe they'll get to prank you once they hear this. Anyway, yeah. What's your least favorite off-ice training or exercise? Maybe squats or single leg squats. Yeah, they're bad. I would definitely die if I tried doing those. Yeah. I won't. Few questions actually left. Are you or do you see yourself rather as a leader in a team or somebody to be led in a team? I think I'm not the leader of the team. Maybe there are maybe Anna Kalova is the leader and Emma and Ida and Monni Keskisarja. Yeah. But I think I can be the part of the leaders, but I need to maybe more train for that because they are so good players. Yeah, that's for sure. For the last question, of course, there's been a lot of talk because of me basically about your ice time in the beginning of the season until now, and I think you still are the leader of ice time per game stats. But if we kind of really put our minds to it and you think of your abilities, what's the highest time on ice per game that you could actually realistically play? What do you think? I don't know. Because I have so much ice time, the pure game is maybe on 30, no, it's maybe 28 minutes each game. And it's so high ice time. And I'm really glad for that. But I don't know. Maybe, I don't know. Yeah, maybe we should send this tape to your coach and then make him try. Yeah. Yeah, we'll see about that. We'll see about that. But these were all the questions. Thank you so much, Alexandra, for your answers. And happy holidays. Thank you. You too. Thank you. Bye. Bye. Näin on viimeisetkin muut äänet omani lukuun ottamatta kuultu tästä jaksosta ja itse asiassa tämän vuoden Lapajäähän podcasteista. Kiitos paljon, että olette ollut tänä vuonna kuuntelemassa jaksoja ja itse asiassa myös Instagramissa vuorovaikuttamassa ja puhumassa kanssani naisten lätkästä. Instagramiin muuten kannattaa yhä tulla. Se löytyy podcastin nimellä kyseisestä palvelusta. Siellä on jo monta sataa ihmistä lajista ja ennen kaikkea naisten liigasta kiinnostuneina. Ja hieno nähdä, että sinne tulee taas sen väliajan lukkaa ja sitten hyppää niin sanotusti kelkkaan mukaan. Tuossa ennen kuin seuraavan kerran, eli 2 viikon päästä taas jutellaan, niin siinähän on ehtinyt sitten PVHL alkaa ja tyttöjen MM-kisojenkin hulina on jo hyvässä käynnissä. Ja tietysti näissä kahdessa asiassa jatkoaika.com palvelee ihan tekstin muodossa myös podcastin välillä. Eli itse kyllä raportoin näistä kahdesta sarjasta tai turnauksesta ihan kyllä kaiken raportoimisen arvoisen, että ilman muuta kannattaa seurata jatkoaikaa ja tietysti myös sitä Instagramia sinne. Mä noita juttuja nostelen myös, niin ei mene sitten vahingossa ohi, kun tietysti verkkolehdessä paljon muutakin hienoa sisältöä on kuin vaan naisten lätkään keskitetymmin sitten tuolla Instagramissa sitä hommaa. Mutta kiitos paljon tästä vuodesta ja nähdään vuonna 2024, kun on jälleen kerran aika laittaa Lapa jäähän.